Auttaako salitreeni kehonkuvan parantamisessa? Moni pitää saliharrastajia itsekeskeisinä pullistelijoina, jotka treenaavat vain ulkonäkösyistä. Vaikka moni aloittaa salitreenaamisen ulkonäkösyistä, niin syyt sen jatkamiseen löytyvät harvoin yksinomaan parantuneesta ulkonäöstä. Kehon muokkaantuminen on toki kiva sivutuote, mutta tärkeämpi tekijä on parantuva kehonkuva. Lopulta on yksi hailee, miltä ihminen näyttää, jos hänen kehonkuvansa on kunnossa ja hän on sinut kehonsa kanssa. Ei ole mitään väärää treenata siksi, että haluaa parantaa ulkonäköään, mutta pääasiallisena motivaattorina se ei aina kanna pitkälle, jos harjoittelu ei ole mielekästä. Siksi salitreeniin rakastuneet henkilöt ovatkin usein löytäneet syyn harjoittelun jatkamiseen toisaalta, eli harjoittelu itsessään on palkitsevaa. Sarjapainot kasvavat, tekniikat paranevat, toistoja tulee lisää ja niin edelleen. Lopulta salilla ja fitnesslajeissa kehittyminen vaatii sitä, että keskitytään siihen, mihin keho pystyy, ei vain siihen, miltä se näyttää. Etenkin kehityskaudella suorituskyvyn parantuminen kertoo myös lihasmassan kehityksestä. Sen sijaan, että keskittyisit vain peilikuvan muutoksiin, aseta itsellesi suorituskykytavoitteita. Seurataksesi kehitystä pidä kirjaa suorituskyvystäsi ja pyri parantamaan suoritustasi kerta kerralta. Suorituskykytavoitteiden saavuttaminen luo pystyvyyden tunnetta, joka puolestaan vahvistaa itsetuntoa ja sitä kautta usein vaikuttaa positiivisesti myös kehonkuvaan. Kun ihminen arvostaa kehoaan ja sitä, mihin se pystyy, on helpompi arvostaa sitä myös muilla osa-alueilla, kuten ulkonäön suhteen. Lisäksi liikunta tuo hyvää oloa. On totta, ettei täysillä vedet jalkatreeni välttämättä tunnu mieltä ylentävältä itse suorituksen yhteydessä, mutta sen jälkeen on voittajafiilis. Treenin ja liikkeen tuoma hyvän olon tunne vaikuttaa myös siihen, miten itsensä näkee. Hyvällä mielellä on helpompi tuntea näyttävänsä hyvältä ja hyväksyä itsensä ja kehonsa myös muilta osin. Kun treeni on vienyt mennessään, yleensä siitä halutaan ottaa kaikki irti ja on helpompi panostaa myös muihin hyvinvoinnin osa-alueisiin ja useimmat salitreenaajat panostavatkin jollain tasolla myös ravitsemukseen, uneen ja lepoon. Salitreenin tuoma pystyvyyden tunne auttaa myös muun elämän hallinnassa ja ihminen, joka tuntee hanskaavansa arkensa ja tekemisensä, kokee yleensä kokonaisvaltaisempaa hyväksyntää itseään kohtaan. Lisäksi riittävä lepo ja uni sekä laadukas ravinto auttavat kehoa ja mieltä voimaan paremmin, jolloin myös kehonkuvan voi parantua merkittävästi. Pelkkää hyvää ei kuitenkaan kannata tuudittautua odottelemaan ja kannattaa muistaa, että fysiikka- tai painoluokkaurheilussa on myös riskinsä. Jos tavoitellaan vain ulkonäkö- tai painokeskeisiä tuloksia, on riski, ettei ikinä ole tyytyväinen ja kehonkuva voi jopa kärsiä. Saliharrastuksessakin kannattaa ottaa huomioon omat taipumukset. Jos on ongelmia kehonkuvan kanssa, ei välttämättä kannata heti alkaa tavoitella fysiikkalavoja, vaan kannattaa ensin keskittyä korjaamaan kehonkuvansa ja kääntää ajatusta kehon pystyvyyteen ja tehdä nöyrästi pohjatyöt kunnolla. Huonokaan kehonkuva ei poissulje sitä, etteikö voisi joskus kilpailla fitnesslajeissa, mutta parempaa onnistumista urheilijauralla ja elämässä petaa se, että on sinut itsensä ja kehonsa kanssa. Lisäksi on tärkeää huomata, että itsensä vertailu muihin voi tappaa ilon tekemiseltä. Jos huomaat jatkuvasti selaavasi Instaa ja inspiroitumisen sijasta surkuttelevasi, kun et näytä samalta, ehkä voisit sulkea Instan ja hankkia motivaatiota muuta kautta, esimerkiksi omasta edistymisestä. Jokaisen matka on erilainen ja kaikki ovat aloittaneet jostain. Instan kuumin fitness-influencerikaan ei välttämättä ole aina näyttänyt siltä kuin nyt, vaan hänkin on ehkä kulkenut pitkän matkan päästäkseen siihen, missä nyt on. Homma voi siis alkaa tavoitteesta parantaa kehon ulkonäköä, mutta lopulta parantunut kehon koostumus voikin olla vain sivutuote ja salitreenin suurimmat ilot ja hyödyt löytyvätkin muilta osa-alueilta. Voima, pystyvyyden ja onnistumisen tunteet, parantunut kehonkuva ja suurempi tyytyväisyys itsensä ja elämäänsä.